Eli ensimmäiseksi laita kädet sun sydämen päälle ja sit laita käsi sun vatsan päälle. Ja oo siinä ihan hetki. Sun hengitys voi olla vähän jännittynyt tai kiihtynyt tai ihan tosi rauhallinen tai jotain siltä väliltä. Tarkoitus on hyväksyä ja vaan olla. Ei tarvi suorittaa, ei tarvi rauhoittua eikä tarvi sit vaikka väsyneestä olosta jotenkin niin kuin ylivirittyä tähän. Koska teemana on rakkaus, niin silloin harjoitellaan vaan olemista. Mä itse äsken tuossa tanssahtelin. Liikutin kehoa, koska oli pientä jännityksen energiaa ilmassa, mutta nyt kun mä avasin tämän liven ja siitä huolimatta, että mä en eka löytänyt sitä kohtaa, mä tiennyt, että mä voin vaan laittaa liven päälle, niin aika rauhallisena sit tulin tähän hetkeen itse. Mutta sulla voi olla siellä mikä tahansa hetki menossa tai mistä tulit tähän tilaan, tähän hetkeen itsesi kanssa. Ja voit antaa sen olla, sen sun olon just sellaisena kuin se on. Mä tässä seison, mutta sä voit myös maata tai istua. Ja sit sä voit lähteä, mikäli sä et makaa, niin sä voit lähteä keinottelemaan itseäsi eteen ja taakse. Jos sä istut, niin sä voit siinä tuolilla heijata itseäsi silleen niin kuin se tuolilla istuminen antaa myöten ja miten se tuntuu hyvältä. Edelleenkään mihinkään ei tarvitse pyrkiä. Jos sulla on tosi semmoinen rauhaton olo tai innostunut olo, niin sittenhän sun keho voi tehdä niin hyvin erilaista liikettä, mitä mä teen tällaista rauhallista. Sä voit ottaa silmät kiinni, jos ne ei ole. Kuunnella vaan sitä ääntä. Sitten sä voit alkaa keinuttaa itseäsi puolelle toiselle. Ja sitten jos sä makaat, niin sä voit olla ja tunnustella, että haluatko sun keho vaihtaa esimerkiksi asentoa vai onko näin hyvä. Tuntuu ainakin itsellä, että toi edestaas heijaaminen tuntui paremmalta kuin toi sivusuuntainen liike ja sen takia kun me otetaan keho huomioon ja on tarkoitus hyväksyä se mitä keho tarvitsee, hyväksyä se mitä sä tarvitset, hyväksyä se sun liike ja hyväksyä se sun tempo ja olotila, niin jos ei joku asia tunnu hyvältä mitä mä tässä sanon, niin sun ei tarvitse tehdä sitä, koska nyt ei suoriteta. Sitä varmasti on tehty, jokainen meistä. Antaudutaan sille kehon liikkeelle myös, jos tuntuu se, että haluaa olla ihan paikalla. Tai tästä seisoma-asennosta tuntuu, että nyt mä haluankin mennä makaamaan, niin tee se. Nyt mulla nousee varpaat lattiasta. Vähän nousee kantapäät lattiasta. Tämä on tämmönen rauhoittava liike. Ollaan tässä vielä hetki. Oman kehon kanssa. Omaa kehoa rakastaen ja kuunnellen. Sen tarpeita arvostaen ja niihin vastaten.
Ja se kun sä vastaat sun kehon tarpeisiin, sä vastaat sun omiin tarpeisiin, niihin ydintarpeisiin ja se, että sä liikut niin kuin susta tässä hetkessä tuntuu hyvältä, etkä sä suorita mitään, vaan sä annat itsesi tehdä suurta kaarta tai tosi pientä heijausta tai vaikka olla ihan paikallaan, niin se on kaikki just täydellistä sellaisena kuin se on. Nyt mun keho lähtee tekemään vähän tällaisia sivusuuntaisia vyörytyksiä. Eli mun keho kaipaa tätä. Mutta mitä sun keho kaipaa? Ja sä voit antaa sen sun hengityksen liikkuu sen sun kehon mukana. Hakea sille hengitykselle ja sun keholle yhteinen rytmi. Sä voit joko seistä, istua tai maata ja voit vaihtaa asentoa sen mukaan, mikä susta tuntuu hyvältä. Ja laittaa vaikka silmät kiinni. Nyt kuunnellaan kehoa ja sitä liikettä, mitä keho tässä hetkessä tarvii. Annetaan hengityksen kulkee sellaisena kuin se luonnollisesti tässä hetkessä on, haluaa olla. Ja yritetään etsiä sitä hengityksen ja kehon yhteistä rytmiä. Ja nyt kun sä keskityt kehoon, niin sä ehkä tunnustelet enemmän sitä tarvetta ja oot siellä kehon taajuudella. Ajatuksista ei myöskään tarvitse päästä nyt eroon. Ajatuksetkin voi vaan olla siellä. Virrata tai muuta. Ja jos sulla tulee joku semmonen voimakas ajatus, vaikka että tänään on tosi kiire tai eilen oli huono päivä tai mä oon niin innoissani jostain asiasta tai miten se järjestyy tai jotain muuta, niin se mieli saa siellä olla. Ne ajatukset saa virrata. Ja sit jos sun on hankala tavallaan keskittyä kehoon ja sen kehon liikkeisiin, sä voit sulkea silmät, se voi auttaa. Tai sitten, jos tuntuu, että kehon kanssa on vaikea olla ja sä oot siellä mielessä, niin sä voit miettiä, että jos sä nyt ajattelet vaikka sitä kiirettä, niin miltä se tuntuu mun kehossa? Miten mun keho sit liikkuisi, jos mä olisin se kiire? Koska nyt ei tosiaan tarvi rauhoittaa sitä oloa. Mulla on rauhallinen olo, niin mä puhun nyt tälleen rauhallisella äänellä ja mun keho liikkuu myös tosi rauhallisesti. Mutta se voisi myös olla semmonen ei niin rauhallinen liike. Ja sekin on ok. Ja kehon voi antaa ilmentää myös sitä. Hetkellisesti. Koska sit se kiire ja myöskin tavallaan tietyllä tapaa liian rauhallinen olo, semmonen vähän ei pysähtynyt olo, mutta semmonen tosi verkkainen olo, niin ne kumpikin koko ajan on keholle ja mielelle aika kuluttavia. Me tarvitaan sitä intoa ja sitä rauhan vastakohtaa myös. Kyllä se jotain ääniä kuuluu, mä en ole kiinnittänytkään huomioon, että siellä soi se pieni kilahdus siitä ajan merkiksi, kun tosiaan tässä ei enää aikaa ja nyt keskitytään tähän kehoon. Merkiksi minulle. Koska sä voit rauhoittua siellä
sun kehon äärelle. Nyt mäkin laitan hetkeksi silmät kiinni. Munkin keho vähän muuttaa sitä sen kulkua, varpaat nousee ylös, kantapäät ei enää, ne oli jo äsken ihan tasassa lattiassa noin jalat, jalkapohjat ja nyt ne liikkuu. Mutta se, että me ollaan ja se, että me ollaan kehon kanssa läsnä, ilmennetään meidän kehoa just sellaisena kuin se tässä hetkessä haluaa olla, niin se on rakkautta. Se, että meidän kehon tarvitsisi näyttää jonkunlaiselta tai pystyy parempaan tai että me ruoskittaisiin sitä siitä ajatuksissamme vaikka, että se ei ole sellainen kuin tolla tai että se ei pysty siihen, mihin se pystyi 10 vuotta sitten, niin siinä ajatuksessa ja siinä toiminnassa on vähemmän rakkautta. Mutta siinä, että sä oot sen kehon kanssa, vaikka tämmöisen pienen 15 minuutin ajan, niin se on jo rakkautta. Se on suurinta rakkautta, mitä sä voit sun keholle antaa. Ja luoda yhteyttä siihen sun tempoon ja rytmiin. Mä oon mun tempolta aika rauhallinen tyyppi, välillä tosi innostunut ja tosi räiskyvä ja sellainen kupliva, pumpahteleva, hyppelevä. Ja sit välillä mä oon todella rauhallinen ja mä huomaan itse, että miten mä lähden välillä vaatimaan itseltäni sitä sellaista energisyyttä. Ja miten mä oon joskus hyväksynyt itseni nimenomaan sen energisyyden kautta. Ollut innoissani siitä, että tänään mä olin aktiivinen. Sen sijaan, että huomioinut sitä, että tänään mulla oli tällainen olo. Tää on sitä kehon rakastamista, kehon huomioimista ja siihen rakkauteen yhdistymistä. Koska se rakkauteen yhdistyminen ei ole suorittamista, eikä se ole pyrkimistä, eikä se ole kontrollia, ei pakottamista, vaan se on olemista. Antautumista, kuuntelua, hyväksymistä. Sitä on rakkaus. Ja välillä me tarvitaan tietyllä tapaa pysähtymistä näiden aiheiden äärelle, itsen ja kehon äärelle. Niin kuin me nyt tehdään, vaikka me liikutaan, mehän ei olla pysähdyksissä, vaikka me ollaan pysähtyneitä kuuntelemaan sitä kehoa ja antamaan sille keholle rakkautta. Ja sitten ensi kerralla, kun mä pidän tällaisen liven, niin silloin mun keho voi liikkua ihan eri tavalla. Ja säkin voit, sit kun sä kuuntelet tätä eri kohdassa sun polkua, se voi olla saman päivän aikana tai tänään ja sitten viikon päästä, niin sun keho voi liikkua eri tavalla. Ja sä voit ottaa semmosia kehohetkiä itsesi kanssa. Mä aluksi nimittäin toivoin, että voisi musiikkia, koska äsken mä musiikin tahtiin tanssin ja ajattelin, että olisiko kiva, että olisi musiikkia. Mutta nyt mä huomaan, että onkin aika kiva olla just näin. Ja sulla ei ole nyt musiikkia, kun sä kuuntelet mun ääntä.
10-15 minuuttia alkaa olla täynnä. Tai on jo täynnä. Muutama minuutti mentiin yli, mutta nyt sä voit alkaa palautella itseäsi tähän hetkeen. Ja tavallaan pysähtyä. Ja jos sä oot ollut makuuasennossa sun aikasi, niin sit sä voit pysähtyä vaikka sen sydämen päälle. Ja mekin voitais itse asiassa, jos istut tai seisokin, pysähtyä siihen sydämen päälle hetkeksi. Laittaa käden siihen. Mulla ne oli näköjään koko ajan tässä, mutta toki ne olisi voinut myös liikkua sun kehon mukana. Ja sit ihan viimeiseksi. Sä voit sanoa ääneen tai ajatella. Ääneen sanominen on voimakas tapa vahvistaa sitä rakkautta. Mutta sä voit myös ajatella, että minä olen rakas. Minä olen rakkaus. Minä näen. Minä kuulen. Minä hyväksyn minut. Minä liikun minun tahdissani. Minä sovitan askeleeni yhteen minun askeleideni kanssa. Sillä minä olen rakkaus. Sillä minä olen rakas. Ja sillä sovittamisella itseni yhteyteen minun kanssani, minä myös koen olevani rakkaus. Kiitos tästä hetkestä itsesi kanssa. Mä olin vaan tässä mukana. Ja 20 minuuttia on mennyt siitä, kun tämä video alkoi, ja nyt voit kiittää itseäsi siitä, että olit itsesi kanssa tässä hetkessä. Olet rakas.